videopariin. Aamukahvit napattu tosta ja auto napattu pihalle. Mä lähden tosta nyt autoa rekisteröinti katsastamaan. Auto on myyty. Välitysmyyntiin tulikin sitten pari ahdettua automaattichaseria ja siinä on yksi niistä. On kyllä kaikki puoli upea laitos. Täys ajatus tänään tiputtaa netin puolelle. Toinen on tällä hetkellä pihan puolella, kun tuossa siirteli autoa ja katsotaan se tosta pihalta. Eli siinä on kans Tourer-V-lippasarjalla. On todella tyylikäs kokonaisuus, valmiiksi vähän laiteltuna, niin kuin on alustaa, on putkistoa, on vannetta. Et siinä on kyllä erinomainen yksilö kans jollekin seuraavalle. Vaihossa tulikin sitten tämmönen Nissan X-Traili autakin korisarjalla ja tätä valmistellaan sitten seuraavaksi kans myyntiin. Mut joo, mä lähden tästä nyt Simaa rekisteröinti katsastamaan, niin saadaan se hoidettua. Leimalla käyty ja työpäivä aikana on taputeltukin tästä. Mä menen nyt kotiin. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä ton meidän terassin nyt loppuun. Eli ne sivuverhoukset sinne laittaa paikalle. Ja ne olisi se tehty. Ei ole kovin paljon jäljellä, mutta se on vaan jäänyt. Mulla on ollut muuta projektia. Mä oon laittanut tuohon pihalla vähän tankoa ja tämmöstä. Niin katsotaan, miltä sieltä pihalla oikein näyttää tällä hetkellä. Tuli vaihdossa tämmönen tyylikäs Toyota BB. Ja mä menen tänään sillä liikenteeseen. Kajari tuosta messiin töistä ja sitten puukkasaha. Oli tää kyseinen BB mulla tuossa aikaisemminkin myynnissä, mutta asiakkaat päätti taas vaihtaa autoa. Niitä tuli vaihdossa ja sitten tuli myös toi kyseinen X-Traili. Tässä on nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6 autoa ainakin työstettävänä ja sitten tulee vielä tällä viikolla 7. Pitää käydä läpi ne kaikki ja puunalla ja tehdä videoesittelyt, ottaa kuvat, laittaa myyntiin. Tekemistä on tosi paljon ja tää kuukausi on ollut tosi kiireinen. Tän kuukauden aikana on mennyt nyt varmaan 23-25 japskiautoa omasta rivistä yksi, mitä on myynyt. Et se on tosi paljon ja tähän vuoteen nyt aika lailla myös ennätys. Ei ole mennyt kuukauteen vielä näin paljon. Nyt huomenna sitten viimeinen päivä, niin tulee vuosi täyteen, kun mä liikkeen avasin. Ja tosta oli nyt about yli 155 autoa about viikko sitten. Et 160 autoa suunnilleen, mitä tässä vuoden aikana mennyt. Puhutaan nyt näistä Japanin tuontiautoista. Et on aika paljon mennyt, on tosi tyytyväinen, että miten paljon näitä on nyt mennyt. Erityisen iso kiitos kaikille asiakkaille. Ja että olette autoa käynyt ostamassa ja autoa saa myydä puolestanne. Kiitos. Mut huomenna voisi laskea noin loputkin mukaan ja katsoa, että mikä se todellinen määrä sitten olikaan. Joo, eli mulla projekti tosiaan vielä kesken. Mulla tuli pihalle tämmöset street workout tangot, 2 kappaletta 2 metristä tankoa, eli tää on erityisen hyvä tämmönen kilpatanko. Voisiko niin väittää, että tässä oikeasti pystyy tehdä sitten temppui. On tilaa ja sitten täällä on mulla P-baarit, eli 3 tuommoista tulee vierekkäin sitten toho. Mun pitää kaivaa maata ja valaa ne sitten sinne maahan. Et se on sitten työn alla tässä jossain kohti. Sitten Inkalle tulee semmonen pooltanko tänne ulos kannessilla. Tosiaan meillä sisällä olkkarissa on semmonen pooltanko, tanssitanko, niin tänne ulos tulee kans semmonen. Ja se valetaan kans sitten tonne maahan ja katsotaan sitten myöhemmin, kun se on joskus tehty. Et minkälainen kokonaisuus sitten tähän muodostuu. Tänään pitäisi varmaan toi nurmikko kans leikata, että sen verran on kyllä pitkäksi päässyt kasvaa. Tässä on terassilaudotusta ja noin pitäisi vetää noin sivut vielä umpeen, niin rupeaa näyttää sitten hyvältä siltä osin. Nurmikon sain tosiaan ajettu, tuo mökki nyt kaadettiin tonne pois edestä. Katsotaan, jos mä teen tähän jonkun kivemmän semmosen oikeesti, semmosen missä lapset viihtyy. Mut joo, Benkulle nostettiin tankoa, niin mahtuu sekin kunnolla heilumaan ja sitten terassin päätyyteen. Tonne pitäisi tehdä vielä sitten todennäköisesti vielä yksi rivi tonne alle, niin peittyy sitten tuoltakin kunnolla. Katsotaan, voisi ottaa tässä ehkä tänään jotkut ihan muutamat kokeilut, katsoa, että miten lähtee näitä temppuja enää, vai lähteekö. Mut sitä ennen ihan nopeat makkarat tästä iltapalaksi. Otetaan tämmöstä ihan pientä kokeilua. Sain lapset tosta nukkumaan. Mahakin on vähän täynnä. Vedettiin lettua ja makkaraa ja ei paras kombo vetää. Ja eilen kun jotain pientä kokeili, niin on paikat vähän kipeät. Et ei oo semmonen paras tuntumaakaan tohon, mut kokeillaan jotain. Changing my life and I won't look back ever again. Yeah, you ain't see me yet.
I was destined, cause I feel I got the blessing, persistence and obsession, that's how you keep progressing. Tänään rehellisesti on kyllä paikat sen verran kipeät, että ei tos kauheasti sen enempää niin kuin pysty tekemään, koska tuntuu kirjaimellisesti niin kuin kaikissa lihaksissa, kaikissa niin kuin pikkulihaksissa, mitä niin kuin löytyy. Ja ei vaadi kuin muutamat liikkeet vaan vetää, niin sen oikeasti huomaa seuraavana päivänä, jos ei ole vetänyt mitään treeniä. Mutta nyt on tangot pihalla ja mä toivon, että mulla on aikaa ja motivaatio treenata ja kehittyä taas ja tähtää johonkin mahdollisesti kisoihin. Mut joo. Piibaarit, noin sitten vielä tohon, sit pystyy tehdä siinä kaikkea temppui, komboi. Kyllä te muistatte, jos te olette pidempään aikaa seuranneet kuin Hyvinkäällä, mulla oli tehty itse omat tangot semmosista puhelipylväistä ja suorasta putkesta. Niin mut nyt on kunnon tangot Kengurubroon valmistama. Aika siisti. Heinäkuun viimeistä päivää vietetään ja vuoden viimeistä päivää, tai nyt tulee tosiaan vuosi sitten, kun liikkeen avasin. Ja asiakas kävi eilen katsomassa ja koeajamassa tätä Subaru Impreza VRX:ää ja eilen ilmoitti, että olisi tekemässä siitä kaupat, niin tänään mahdollisesti tuo sitten taputellaan vielä maaliin. On kyllä törkeä upeassa kunnossa, 73 tonnia ajettu ja ei näitä vaan vastaavia tämmösiä nää manuaalina tossa oo kauheasti tarjolla. Tää on tosiaan vasuriohjauksella. Impreza lähti matkaan ja se oli nyt tälle ensimmäiselle vuodelle sitten viimeinen kauppa. 161 autoa tuosta on mennyt, plus sitten kaikki euroautot päällä, mitkä on mennyt suoraan eteenpäin. Että aika hyvä määrä, on erittäin tyytyväinen ja siihen nähden, mitä mä olin niinku arvioinut ekalle vuodelle, niin ollaan ihan reilusti yläkantissa. Mä voisin ihan mielenkiinnosta vielä tuossa himassa katsoa, että mitä mä olin arvioinut ensimmäiselle vuodelle, niin siitä voi vähän peilata, että minkälaiset niinku suunnitelmat mulla oikein olikaan ja mihin sitten päädyttiin laskelmien puolesta. Otan tän kyseisen akuan nyt alle ja käyn huomenna sitten määräaikas katsastamassa tänne ja on siinäkin sitten tuore leima. Se on erittäin näyttävä ja taloudellinen JDM-kulkina. Tosiaan muutama päivä sitten lupasin vähän availla tuossa, että paljon niitä autoja nyt loppujen lopuksi meni. Ensimmäinen vuosi on niinku takana, kun oman liikkeen avasin. Pyörittänyt tätä nyt Inkan kanssa vuoden verran. Mä olin tossa ottanut vähän, että mitä mulla oli ollut tavoitteena, kun mä tein liiketoimintasuunnitelmaa, että mitä lukemia mulla oli silloin, kun mä aloitin tän liiketoiminnan. Mulla oli arvioitu ensimmäiselle vuodelle 72 autoa, että menis kaupaksi. Laskinkohan mä karkeasti auki, että se on niinku 6 autoa per kuukausi, mutta nyt oli semmonen yli niin sanotusti keskiarvo oli 13,4 autoa, mitä on tosta mennyt kaupaksi, et reilusti ollaan menty yli sen tavoitteen. Ja mulla oli silloin tosiaan, kun tein sen liiketoimintasuunnitelman, niin tavoitteena oli, että tää laskelmat oli, että liikevaihto olisi siinä 500 tonnin paikkeilla ensimmäiselle vuodelle, mutta tosiaan mä nyt katkasin ton tilikauden tuohon vuodenvaihteeseen ja siitä lähti uusi tilikausi pyörimään. Mut jos mä nyt lasken siitä lähtien, kun mä liikkeen perustin ja olikohan se nyt toukokuun lopulle, mitä mulla on niinku raportit valmiina, niin liikevaihto nyt oli alle vuodessa 1,5 miljoonaa. Että se oli aika reippaasti mennyt yli niitä tavoitteiden. Ja se 161 autoa vuoteen, mitä mä tuossa aikaisemminkin autoin myynyt, niin jos mä en nyt ihan metsää heitä, niin mun mielestä on vähän jopa enemmän. Et keskimäärin, jos mulla oli 5500 autoa myyty 3,5 vuodessa, niin se on semmoinen 157 autoa, mutta voin olla väärässäkin. Ja tosi hyvin on mennyt noita autoja ja ei siinä niinku voi kiittää, kun kaikkia asiakkaita. Aikaisemmin oli yhdessä vaiheessa myös kysytty, että paljon mä oon ottanut niin kuin lainaa tänne yrityksen perustamiseen, niin mä ajattelin nyt vähän avata, että mitä mä otin lainaa ja minkälaiset suunnitelmat mulla silloin oli. Mulla oli tosiaan suunnitelmana, että mä pääsääntöisesti toisin sitä välitysmyyntikuvioa niin kuin asiakkaille, että mä myyn asiakkaiden autoja
niiden puolesta, koska mulla on periaatteessa siihen aika hyvät työkalut ja mun mielestä se on lähtenyt aika onnistuneesti sitten niin sanotusti rullaamaan, kun se on ollut aika pienimuotoista aikaisemmin, mitä on tarjottu asiakkaille ylipäätänsä näiden japskeautojen myynnin parissa. Ja asiakkaille parempi mahdollisuus saada siitä sitten parempi hinta, kuin luopua siitä autosta pelkästään myymällä, jos tulee tarve päästä autosta eroon. Mä otin tosiaan lainaa vajaa 80 000. Elikkä mulla oli ajatukset siinä, että mä pystyisin omaa varastoa alkuun heti ostamaan se joku 5-7 autoa ja sitten saisin niitä välitysmyyntiautoja ja keskimäärin mulla olisi niinku joku 15 autoa silloin myynnissä. Mutta totta kai se lähti niin hyvin silloin rullaamaan, olikohan se ensimmäisen kuukauden aikana mä myin sen varaston niinku yli, elikkä silloin meni yli 15 autoa ja päällekin, mä muistan tarkalleen paljon se oli. Ja koko ajan se kysyntä on kasvanut tuon välitysmyynnin osalta ja se on ollut tosi isossa roolissa tällä hetkellä tässä mun omassa liiketoiminnassa. Mulla on oma varasto totta kai kasvanut tässä, kun vaihdossa tarjotaan auto. Jos on japskiauto, niin mä pystyn ostamaan sitten niinku siinä yhteydessä firman nimi. Ja siinähän se varasto sitten kasvaa samalla ja tulee niitä omia autoja. Ja totta kai kun firma tekee vähän voittoa, niin sitten siinä on rahaa niissä autoissa kiinni. Sillä tavalla on lähtenyt oma toiminta. Mun mielestä vajaa 80 tonnia aika pieni summa tässä autokaupassa, koska jos mietit, että mitä autoja tuolla muilla liikkeellä myynnissä, niin se helposti kahden auto hinta on se 80 tonnia. Et näissä japskiautoissa keskimäärin se hinta on varmaan joku 13 tonnia. Mun ajatukset oli sillä, että se joku 5-7 autoa omaan riviin ja asiakkaiden autoja sitten siihen kylkeen, niin saadaan se varasto täytettyä. Tällä hetkellä on sitten jo aika reilusti ja Japanin päästä oli parikymmentä autoa tullut matkailuautoon ja ajatus olisi laittaa niitä lisää tulemaan. Yritetään pitää se varasto niin kuin yllä. Tällä hetkellä on ehkä se 30 auton luokkaa tuo varastomäärä, mikä on aika reilusti yli sen, mitä oli ajatus alun perin pitää. Mutta se oma limitti on aika pitkälti se 40 auto, että sen yli ei varmasti tule mahtumaan ja kädet riittämään, että on ajatus kumminkin pitää se tämmöisenä hyvänä tekemisenä, että pystyy itse kumminkin tehdä nämä autot ja käydä läpi ne ja tehdä videoesittelyt sun muut, koska se on se oma juttu ja mä haluan sen, että se menee tasan sillä kaavalla, mitä mä itse niinku on sen visioinut ja siitä autosta saa sen parhaimman infon sitten, kun on itse tehnyt sen, käynyt läpi ja osaa kertoa siitä autosta sitten mahdollisimman tarkkaan. Totta kai aina ei voi ihan kaikkea tietää ja autot on autoja, että niissä voi aina tulla jotain pientä. Että niitä sitten selvitellään sitä mukaan, jos on jotain selviteltävää, mutta loppujen lopuksi aika pienellä sitten päässyt. Uusi vuosi lähti rullaamaan, katsotaan miten tämä vuosi sitten tulee edellisvuoteen nähden. Että on aika vaikea mun mielestä lähteä silleen parantaa, koska tämä eka vuosi oli ihan törkeen kova omasta mielestäni. Ja mitä tuossa on niinku autoja myynyt jo 4,5 vuoden ajan, niin vaikea on laittaa paremmaksi. Koitetaan lähtökohtaisesti pitää tämä meininki hyvänä, että asiakkaat olisi tyytyväisiä ja katsotaan. Mutta ei tässä nyt sen enempää. Mä kiitän erityisen paljon, kun jaksat katsoa video tänne loppuun asti. Heitä kommenttikenttä, jos jäi jotain kysyttävää. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja laita kanava kanssa tilaukseen. Me nähdään taas ensi video parissa, jos täältä erää sitten. Moi!